People Management on johdon suorahakuun ja interim managementiin erikoistunut konsulttiyritys. People Managementin toiminta-ajatus on rakentaa voittajajoukkueita, eli People Management Building Winning Teams. Jo yrityksemme perustamisesta lähtien on ollut selvää, että pelkät huippuyksilöt eivät riitä voittajajoukkueen rakentumiseksi. People Managementin tehtävä on löytää oikeat henkilöt oikeille paikoille ja näin varmistaa voittajajoukkueen rakentumisen. Tärkeintä on ymmärtää asiakkaan ainutlaatuinen tilanne ja löytää juuri oikeat kompetenssit omaava persoona kyseiseen tilanteeseen. Ymmärrettyämme asiakkaamme todellisen tarpeen pystymme rakentamaan juuri oikean ratkaisun, oli sitten kysymyksessä suorahaku tai interim management-palvelu. Luottamuksellinen ilmapiiri takaa hyvän keskusteluyhteyden ja sen, että me ymmärrämme asiakkaan todellisen tilanteen. People Management on kutsuttu partneriksi kansainväliseen CFR Global Executive Search-verkostoon. Verkoston avulla palvelemme asiakkaitamme myös kansainvälisesti.